Lämpimästi tervetuloa teille kaikille tähän Human Karats Liveen. Ja tiedättekö, että tämä on tosi jännittävää. Mä oon pitänyt livejä aina silloin tällöin jonkun verran, mutta tämä on mulle ihan täysin uudehko aihe ja asia. Ja mä en ole koskaan opastanut mitään liikesarjoja tällä lailla ryhmälle. Mutta tässä livessä mä kerron vähän siitä, että mitä ihmettä tämä maailmalla muutaman vuoden aikana semmoisen ihan huiman suosion saanut Human Karats oikein on ja mihin se perustuu. Ja sitten me tehdään yhdessä kaikki tänään semmoinen 15 minuutin stressinnollaus liikesarja. Se voi kestää tänään vähän enemmän kuin 15 minuuttia, kun sitten siinä välissä tulee niitä ohjeita. Mutta sitten kun sä myöhemmin otat toivottavasti sen itse käyttöön, niin siinä menee sellainen suurin piirtein varttitunti. Voi mennä joskus vähän vähemmänkin. Ja sitten sen jälkeen me tehdään myös sisäelinten vapautus. Eli 2 näitä Human Karats-liikesarjoja, ehkä semmoisia niiden peruskulmakiviä. Mä näytän sulle myös tänään tässä livessä, että mistä sä löydät kaikki ohjelmat. Eli nämä kaikki ohjelmat on ihan vapaasti kaikkien käytettävissä ja saatavilla. Ja jos tämä resonoi sun kanssa, niin mä näytän sulle, että miten sä voit ottaa niitä osaksi sitten sun elämää. Eli mun nimi on Kaisa Sipponen. Osalle teistä mä oon tuttu, mutta osalle välttämättä en. Ja mä oon oikeastaan koko elämäni jossain määrin omistautunut semmoiselle kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille. Sieltä taitaa nyt jollain olla, katsotaan, jollain olla mikrofoni auki. Maria-Liisa, mykistätkö itsesi? Katsotaan, onnistuuko se multa täältä. Noin, taisi onnistua. Noin, niin nyt ei tule sitten mitään ylimääräistä kaikua sinne. Eli koko elämäni tietyllä tavalla on ollut kiinnostunut semmoisesta kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista ja vuosikymmenien myötä sitten vähän eri näkökulmista. Ja se mun tapa lähestyä asioita ei aina kulje sellaisia tuttuja ja opittuja polkuja ja semmoisia uskomusmalleja, vaan joskus se poikkeaa paljonkin semmoisesta virallisesta tai jopa semmoisesta vaihtoehtoisista näkökulmista. Mä oon toiminut terveydenhuoltoalalla. 93 valmistuin terveydenhuolto-oppilaitoksesta ja sitten 20 vuotta luokanopettajana. Kunnes sitten muutamia vuosia sitten oli aika astua ihan uuteen. Ja pandemian vuodet oli mulle semmoisia hyvin opettavaisia ja se mun maailmankuva mullistui niiden aikana monella tapaa. Ja silloin mukaan tuli muun muassa biofield tuning, semmoiset ääniharukkahoidot, mitä mä nykyään teen pääasiallisesti työkseni. Ja nyt sitten ihan viime aikoina mä oon tutustunut tähän Human Karats-metodiin. Mä kuulin tästä pikkuhiljaa 4 eri kautta ja lopulta sitten vähän aikaa sitten mä aloin soveltaa tätä itseeni ja mä olin melkoisen vaikuttunut ja siitä lähtien mä oon tehnyt tätä ihan joka päivä. Eli mä oon huomannut, että mun keho reagoi näihin liikkeisiin ja tähän menetelmään ja mä aion ehdottomasti jatkaa tätä. Ja siksi mä haluan jakaa sitä täällä myös tänään sun kanssa. Kiitos kun oot mukana, kiitos kun oot kiinnostunut, koska tämä on semmoinen, mitä jokainen voi toteuttaa ihan itse itsensä kanssa ja sitten tukea sitä ihan kaikenlaista eheytymistä, ihan kehon, mielen ja tunteiden tasolla. Eli nämä kaikki Human Karats-materiaalit löytyy ja ohjelmat löytyy verkosta ilmaisiksi, tosin suurimmaksi osaksi englanniksi. Mennään niitä kohta tuossa sitten, kun ollaan tehty ne liikkeet, niin katsotaan, mistä ne löytyy. Mutta monelle se englanti voi olla este tai on muuten vaan helpompaa, että joku vähän niin kuin opastaa alkuun ja kertoo vähän, mitä on tarjolla ja mistä ne löytyy ja mistä oikeastaan lopulta on kyse. Ja tosiaan tämä on mullekin semmoinen uudehko asia ja mulla ei ole todellakaan vastauksia kaikkeen ja ehkä mulla on enemmän jopa kysymyksiä kuin vastauksia, mutta mä haluan ehdottomasti auttaa ja kannustaa myös sua matkaan. Ja jos sä oikeasti otat nämä osaksi sun elämää, niin sä voit saada tästä kokonaisvaltaista apua moneen asiaan. Moni ihminen maailmalla on jo näin tehnyt. Eli tosiaan tämä live etenee niin, että mä kerron ensin vähän siitä Human Karats-metodista, vähän taustaa ja mihin se pohjautuu, ja sitten me tehdään yhdessä näitä liikesarjoja, ja sitten katsotaan, että mitä on tarjolla ja mistä tämä materiaali löytyy.
Ja chatti on auki koko ajan, eli sä voit kirjoittaa sinne kysymyksiä tai kokemuksia, jos sulla niitä tässä matkan varrella tämän liven aikana tulee. Mutta katsotaan, jos mä jakasin tuosta ihan ensin näytön, niin sä näkisit vähän muutakin kuin minun kasvot täältä. Eli suljen tuosta ensin ton ja share tuolta. Eli nyt teillä pitäisi todennäköisesti näkyä tämä mun näyttö täältä. Eli tämä on nyt se Human Karatsin ihan nettisivun se ensimmäinen sivu, mikä sieltä aukeaa. Ja mä nyt otan tuosta ton kuvan pois ja menen tänne ihan alas. Eli tässä tämä vanhin mies tässä on se Gary Lineham, joka perusti tämän Human Karatsin omien kokemustensa pohjalta. Eli hän oli kärsinyt vuosikymmeniä aina vaan sellaisista pahenevista kroonisista kivuista ja stressioireista ja oli hakenut kaikenlaista apua kaikenlaisilta asiantuntijoilta, mutta ei ollut sitä saanut. Ja lopulta hän sitten ajatteli, että hän palkkaa asiantuntijoilta kaikilta erilaisilta aloilta, aina kiropraktikoista, neurologeista, refleksiologeista, kiinalaisen lääketieteen edustajista ja ties mistä muista. Ja hän palkkaa niitä ja hän haluaa niin kuin oppia niiltä. Ja hän sitten työskenteli yhdessä tämän tämmöisen moniammatillisen ryhmän kanssa ja oppi heiltä ja heidän näkemyksistä ja heidän keinoistaan. Ja lopulta tämä Gary sitten tiiminsä kanssa perusti sellaisen klinikan, jossa he alkoi hoitaa asiakkaita tällä heidän kehittämällään menetelmällä. Ja tämä menetelmä keskittyi faskian vapauttamiseen ja sen kehon tasapainottamiseen. Ja tämä heidän lähestymistapa osoittautui tosi toimivaksi ja tosi tehokkaaksi ja sen klinikan maine kiiri ja kasvoi, koska niillä hoidoilla saatiin tosi merkittäviä tuloksia semmoisille ihmisille, jotka ei ollut saanut apua muualta. Ja sinne hoitoon tuli muun muassa monia semmoisia hyvin kuuluisia henkilöitä. Ja he sai tosiaan hyviä tuloksia, mutta se hoito oli tosi kallista. Eli se ei todellakaan ollut kaikkien saatavilla, koska ensinnäkin siinä saattoi olla mukana aina yhdessä hoidossa 3-5 ihmistä. Ja tämän Garyn omatkin vaivat sitten helpottu siinä, mutta hän huomasi kuitenkin, että hän oli tullut riippuvaiseksi tästä tiimistä ja riippuvaiseksi niistä hoidoista, koska sitten kun hän matkusti joskus vähän pidemmäksi aikaa jonnekin muualle, niin pikkuhiljaa ne vanhat vaivat alkoi taas palautua. Ja sitten tämä heidän kehittämä tämmöinen menetelmähoito oli niin semmoista erikoistunutta, että sitä ei ollut mahdollista saada mistään muualta. Ja hän ei halunnut olla riippuvainen sitten mistään ja lopulta hän luopui sitten tästä klinikasta ja päätti, että hän alkaa soveltaa itse itseensä niitä asioita, joita he teki siellä klinikalla niille asiakkaille. Ja tämä Gary itse kertoo, että 3 kuukaudessa niin hän pääsi eroon näistä vaivoista, eikä ollut enää riippuvainen kenenkään toisen avusta. Ja nykyään hän kertoo, että hän on paremmassa kunnossa kuin koskaan ja edes lapsena. Ja näin sitten syntyi tämä Human Karats-menetelmä, joka ohjaa ihmisiä auttamaan itse itseään. Ja sitten tuli nämä pandemiavuodet ja vuonna 2021 tämä Gary ja hänen muutama ystävänsä päätti jakaa tämän menetelmän. He ajattelivat, että he vapauttaa tämän menetelmän, kertoo siitä niin kuin ammattilaisille, että he voisivat käyttää sitä auttaakseen sitten heidän asiakkaitaan. Mutta nämä ammattilaiset ei ollut siitä kiinnostunut, koska se olisi ehkä vaatinut heiltä sitä, että he olisivat muuttanut tosi radikaalisti niitä heidän näkemyksiä ja katsontakantojaan. Ja niinpä sitten tämä Gary tiimeineen niin päätti vapauttaa tämän kaiken oppimansa ilmaiseksi ihan tavallisille ihmisille. Ja ihmiset alkoi saada tästä apua ja se sana alkoi levitä ja se levisi nopeasti ja se mukanaolijoiden määrä kasvoi. Ja jo 5,5 vuotta sen jälkeen, kun tämä menetelmä oli esitelty tavallisille ihmisille, niin mukana oli jo 1 miljoona ihmistä. Ja silloin myös näitä terveyden ja hyvinvoinnin ammattilaisia alkoi tulla mukaan, koska taas heidän asiakkaansa, joiden kanssa he olivat olleet jumissa, niin kertoi heille, että he on alkanut soveltaa tätä menetelmää ja saanut siitä apua. Eli tämä Human Karats-menetelmä, tämä pohjautuu faskioiden vapauttamiseen. Mutta tässä on kyse paljon enemmän kuin vaan semmoisista tavallisista liikkeistä ja ehkä sellaisesta, mitä me ajatellaan venyttelyksi. Koska tämän Human Karats
menetelmän tai näiden liikkeiden tavoitteena on vapauttaa stressiä ja jännitystä, niin fyysistä kuin psyykkistä. Ja nämä fascialiikkeet, nämä vähentää jännitystä kaikissa kehon elimissä, kaikissa jänteissä, hermoissa, lihaksissa, ihan joka puolella meidän kehoa. Ja se antaa sitten sille keholle mahdollisuuden taas toimia paremmin ja eheytyä. Eli meidän keho kantaa myös traumoja, ihan semmoisten vaikka fyysisten onnettomuuden jälkeisiä traumoja, mutta myös psyykkisiä traumoja. Ja kun se keho alkaa vapauttaa näitä traumoja ja joskus myös asia hyvin syvälle juurtuneita tunteita, niin silloin myös se stressi ja jännitys vapautuu. Ja kun se stressi ja jännitys vapautuu, niin se keho pääsee vapauttamaan niitä aina yhä syvemmällä ja syvemmällä tasolla. Eli siellä on sitten tavallaan semmoinen positiivinen kehä. Ja oikeastaan tämän Human Karatsin missio minun näkökulman mukaan on inspiroida ja voimaannuttaa ja ohjata meitä itseämme, eheyttämään itseämme ihan kokonaisvaltaisesti, vaikka se tapahtuu meidän kehon ja liikkeiden kautta. Ja meidän kehossa on semmoinen sisäsyntyinen viisaus, joka osaa parantaa ja eheyttää itseään, kun me vaan puretaan sieltä päältä sitten vähän niitä esteitä. No ihan lyhyesti faskioista. Eli aika moni meistä ehkä tietää, että ne faskiat niin kuin on semmoisia, ikään kuin semmoinen, joka ympäröi sieltä esimerkiksi lihaksia ja kattaa niin kuin niitä meidän elinten. Se on vähän niin kuin semmoinen kalvo siinä ympärillä. Ja tosiaan näinhän se tavallaan onkin. Eli ne faskiat kattaa meidän kehosta kaiken. Eli ihan sieltä jokaisesta hermosta meidän sisäelimiin ja ihan kaikkeen meidän kehosta. Ne on ikään kuin semmoinen verkosto, joka kulkee meissä joka puolella. Ja silloin, jos me koetaan uhkaa, fyysistä tai psyykkistä, niin se faskia jännittyy ja silloin se vaikuttaa koko kehoon. Ja mä näytän nyt ihan pienen videopätkän, joka havainnollistaa sitä, miten se kiristynyt faskia jossain kohtaa meidän kehoa vaikuttaa koko kehon toimintaan. Eli katsotaan täältä. Katsotaan, mikä se oli. Se ei ollut vielä toi. Se on tässä. Eli tässä tällä pojalla, laitetaan sitä vähän isommaksi. Tällä pojalla on päällä tässä faskia-puku. Laitan tuon äänen tuolta pois. Ja nyt kun sinne faskiaan tulee jännitys, tässä tapauksessa sinne oikealle puolelle, sinne lonkan seutuun, niin katso, miten se vaikuttaa sen pojan koko kehon asentoon. Ja silloin, kun tämä poika nostaa niitä käsiä ylöspäin, niin miten se vaikuttaa myös siihen käsien liikerataan. Eli tämä pieni video mun mielestä hyvin havainnollistaa sitä, että miten jännitys jossain kohtaa siellä faskiassa voi vaikuttaa sitten ihan siihen meidän koko kehon asentoon. Katsotaan, mennään tuolta takaisin. Stop share. No. Ja tosiaan se kireys, jos me tunnetaan kireyttä vaikka meidän hartian alueella, niin se tavallaan se syy saattaa olla jossain ihan muualla kuin just siellä hartian alueella. Ja no mä näytän vielä toisen videon. Mietin tuossa aluksi, että näytänkö ihan näin yksityiskohtaista, mutta mä haluan näyttää täältä share ja tuolta. Se tuossa jo vähän vilahtikin. Eli tämä video on kuvattu vuonna 2005. Tällainen plastikkakirurgi on kuvannut tämän videon, ja tässä on kuvattu faskiaa elävässä kehossa, ja sitä on suurennettu 25-kertaiseksi. Ja tässä, laitan tämän videon tästä päälle, niin tässä näkyy jänne, joka liikkuu siellä faskian sisällä tässä kuvassa.
Eli meillä on, meidän sisällä on semmoinen upea nestettä täynnä oleva verkosto, joka yhdistää ihan kaiken meissä. Ja se muodostaa tämmöisen verkoston, niin kuin tässä näkee. Sieltä lähtee semmoisia säikeitä. Ja siellä säikeissä kulkee nestettä. Ja on esitetty myös, että se faskia on vähän kuin meidän kehon sellainen valokuituverkko, joka kuljettaa tietoa meidän kehossa. Ja on semmoinen teoria myös, että se tieto kulkee siellä faskiassa jopa valon nopeudella. Ja tässä näkyy, kuinka se faskia elää, se muuntuu, sieltä erottuu semmoisia säikeitä aina tilanteen mukaan. Ja sitten jos tapahtuu joku vaurio siellä kehossa, niin katsotaan, tässä kohta näkyy siellä pieni verisuoni. Niin se faskia, tässä näkyy verisuoni, niin se faskia kiristyy sen verisuonen ympärille. Eli jos meillä tapahtuu kehossa joku vamma, niin faskiat osaltaan auttaa sitä, että se verenvuoto sieltä tyrehtyy. Eli silloin se faskia, sieltä tulee uhkavamma, se kiristyy siihen verisuonen ympärille ja silloin se ei pääse vuotamaan sitten sieltä niin paljon. Noin. Mutta mennään vähän ihan käytäntöön. Eli näiden liikkeiden avulla, mitä me ihan kohta tehdään, niin me vapautetaan sitä meidän faskioiden jännitystä ja stressiä. Me tehdään se liikkeiden avulla, jotka voi tuntua jossain vaiheessa jopa vähän tukalilta tai vähän hankalilta. Ja silloin sä voit tehdä niitä aavistuksen kevyemmin, ei tarvitse välttämättä mennä heti mihinkään semmoisiin ihan ääriasentoihin. Se tapahtuu myös meidän hengityksen avulla. Eli liikkeiden ja hengityksen avulla me voidaan päästä käsiksi myös niiden faskioiden kantamiin semmoisiin muistoihin ja myös vapauttaa tunnetta. Ja näissä liikkeissä me tehdään niin, että me lukitaan joku alue meidän kehosta paikalleen ja me käytetään myös sellaisia kiertoliikkeitä ja sitten hengityksen mukana me luodaan aina painetta vähän eri kohtiin meidän kehoa, jotka sitten kaikki auttaa palauttamaan sitä faskioiden liikettä ja vapauttamaan niitä. Ja nyt kun me kohta tehdään se 15 minuutin stressin nollausharjoitus, niin jokaisen keho reagoi näihin liikkeisiin omalla tavalla. Ja joskus voi olla, että näiden liikkeiden aikana tuntuu esimerkiksi huimausta tai saattaa tuntua, että syke nousee. Se on ihan normaalia, sitä tapahtuu aina toisinaan. Ja silloin pidä tarvittaessa tauko ennen kuin jatkat. Eli kuuntele sun kehoa ja odota, että se keho vähän tasoittuu ja sitten jatkat. Joskus sä saatat tuntea tai huomata tai kuulla luiden tai nivelten naksahtelua, kun ne muuttaa sitä asentoa, kun se keho linjautuu uudelleen. Saattaa olla, että sä hikoilet, voi olla, että sä tunnet jotain fyysisiä tuntemuksia, kutinaa, nipistelyä. Sitten saattaa olla, että liikkeiden aikana sua rupeaa vaikka haukotuttamaan, tai sä saatat röyhtästä, tai sulta saattaa tulla ilmaa peräsuolesta, tai sulta saattaa nousta tunteita. Eli se faskia kantaa myös tunteita. Eli se keho voi reagoida näihin liikkeisiin monella tapaa, kun se neste ja paine jakautuu uudelleen siellä kehossa ja faskioissa. Ja me tehdään nyt 15 minuutin stressinnollausharjoitus. Ja tämä on semmoinen harjoitus, mitä mä suosittelen, että sä otat ihan vaikka sun päivittäisiin rutiineihin. Ja sanotaan, että tämä laskee stressiä tämän harjoituksen aikana 75%, jopa 90%. Ja kun sitä tehdään säännöllisesti päivittäin, niin silloin ne perusstressitasot myös laskee. Ja ihan ensimmäiseksi tässä harjoituksessa, oikeastaan näissä kaikissa harjoituksissa, niin näissä on se lantion pohjan tuki ja napatuki. Eli kaikkien harjoitusten aikana pyri vähän jännittämään niitä lantion alapohjan lihaksia, eli vähän samanlainen tunne kuin sulla olisi vessahätä, niin vähän
jännität niitä lantionpohjan lihaksia ulospäin. Ja sitten samalla vedä napaa kevyesti kohti selkärankaa. Ja yritä pitää tämä koko liikkeen ajan, mutta todennäköisesti sä unohdat. Mä unohdan sen edelleenkin, mutta sitten mä aina palaa ja muistutan itteen, että ai niin, se lantion pohjan tuki. Eli tee siinä parhaasi. Mutta sitten katsotaan muutama hengitys tässä ensin, ennen kuin mennään ihan seisoma-asentoon ja aletaan tehdä. Eli kohta kun me aloitetaan tämä, niin me käytetään sitä, että kielen avulla jännitetään myös meidän tätä pään alueen faskia. Eli mä pyydän siinä jossain vaiheessa, että laita kieli vasempaan poskeen, ja se tarkoittaa sitä, että sä työnnät kielen sinne poskeen niin, että se pullistuu, ja sä saatat huomata siellä poskessa semmoisen vähän kireemmän kohdan. Jos huomaat sen, niin suuntaa se kieli sinne. Ja kun me tehdään tätä sen liikkeen aikana, mä ohjaan sen ja kerron sen, niin sä pidät sitä kieltä siellä sun poskessa ja samaan aikaan hengitetään nenän kautta sisään ja ulos. Eli se näyttää tältä. Ja sitten jossain vaiheessa me tehdään se myös toiselle puolelle, eli samalla lailla kieli oikeaan poskeen. Eti sieltä semmoinen, jos löydät vähän tiukemman kohdan, jos et löydä, niin laitat siihen, mihin se asettuu. Näitä me tehdään yhden liikkeen osana. Mä näytän ne tässä, koska sit liikkeissä mä oon tuolla vähän kauempana. Mä kyllä kerron, mitä tehdään, mutta sä saat jonkunlaisen käsityksen. Sitten meillä on myös semmoinen porrastettu hengitys siinä yhdessä vaiheessa. Ja sen aikana hengitetään suun kautta sisään. Laitetaan suu vähän niin kuin semmoiseksi suppiloksi ja hengitetään sisään. Pidätetään. Eli ei hengitetäkään ulos. Hengitetään toisen kerran sisään. Pidätetään ja kolmannen ja vapautus. Eli mä näytän, miten se tapahtuu. Sä voit tehdä tämän tässä mukana. Ja sen vapautuksen aikana sun ei tarvitse pinnistää sitä ilmaa ulos. Se saa tulla sieltä ihan omalla paineella. Eli sillä luodaan painetta tällä porrastetulla hengityksellä sinne tietyssä liikkeiden vaiheessa sinne meidän kehon sisään. Sitten meillä on myös ihan semmoiset sisään nenän kautta hengitys ja ulos suun kautta. Ja sitten pelkästään suun kautta hengitys, eli suun kautta sisään ja suun kautta ulos. Ja sun ei todellakaan tarvitse muistaa näitä tässä vaiheessa vielä, mutta mä käyn ne tästä läpi, niin sieltä sulle jää joku ajatus, niin sit sä saat niiden liikkeiden aikana ehkä helpommin kiinni. Sitten koitetaan tässä vielä yksi vaihe, mikä me tehdään myös siellä sitten siinä liikkeen aikana. Sä voit laittaa kädet näin ristiin ja laittaa ne tänne sun niskan taakse. Laittaa leuan rintaan ja sitten hengitä sisään suun kautta, mutta älä hengitä ollenkaan ulos. Eli hengitä sisään ja pidätä. Käännä sun kyynärpäätä oikealle, pidätä edelleen, päätä myös. Ja laskeudu takaisin alas ja päästä ilma pois. Sama uudelleen tehdään vasemmalle. Hengitä sisään. Käännä vasemmalle, pidätä. Päästä alas ja hengitä. Tehdään vielä oikealle. Hengitä sisään. Oikealle, pidätä. Ja päästä hengitys. Ja palaudu alas. Ja vielä vasemmalle. Hengitä sisään suun kautta. Pidätä. Vasemmalle. Ja alas. No. Ja näitä kaikkia me tullaan tekemään nyt osana tätä stressinnollausharjoitusta. Harjoitusteema kaikki ne ohjaan sitten tässä
tässä tämän liikkeen aikana. Eli nyt varmistaa, että jos sulla on jotkut, jos on vyötärö kiristää tai sun rintaliivit kiristää tai joku, niin löysää vyötärö ja aukaise vaikka rintaliivien hakaset. Eli ota semmoinen vaatetus, että mikään ei kiristä ja purista. Sitten mä pikkusen muutan näkymää tuosta. Noin. Ihan noin paljon, että näkyy vielä pääkin. Noin. Ja mun äänen pitäisi nyt kuulua sinne, ainakin niin mä testasin. Huutakaa joku sieltä, laittakaa vaikka hetkeksi mykistys pois päälle, jos ei kuulu mun ääni. Eli nyt seiso, laita jalat mukavasti siihen ihan hartian leveydelle. Kädet rennosti siihen vartalon viereen. Ja nyt ota sieltä se lantion alapohjan tuki. Vähän niin kuin sulla olisi vessahätä. Pikkusen jännität niitä lantion alapohjan lihaksia ylöspäin ja pikkusen napaa vedät sisäänpäin. Ja tämän pyrit pitämään koko liikkeen ajan, mutta todennäköisesti sä tulet kohta unohtamaan tämän ja aina muistaessasi palaa siihen. Sen jälkeen oikea jalka. Laita oikea jalka ristiin vasemman jalan eteen. Eli oikea jalka ristiin vasemman jalan eteen. Jos on vaikea pitää tasapainoa tässä, niin laita vähän enemmän jalkoja ristiin. Otat vähän leveämmän asennon. Ja jos pysyt ihan hyvin tasapainossa, niin voit laittaa ne jalat vähän lähemmäs toisiaan. Oikea jalka vasemman päälle ristiin. Oikea käsi laita vasempaan kainaloon. Ota täältä kainalon alta kiinni. Vasen käsi laita oikealle hartialle. Ja rentouta sun hartiat. No. Sen jälkeen käännä sun päätä oikealle. Käännä sun vartaloa vasemmalle, vastakkaiseen suuntaan. Eli nyt mä sanoin, pää vasemmalle, käännä päätä vasemmalle ja käännä vartaloa oikealle. Ja laita kieli nyt sinne sun vasempaan poskeen. Hae sieltä se kireä kohta ja hengitetään 6 kertaa nenän kautta sisään ja ulos niin, että se kieli pysyy siellä vasemmassa poskessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vapauta kieli, pidä asento. Ja nyt tehdään se pidätetty hengitys, eli suun kautta vedä ilmaa sisään ja pidätä. Vedä lisää, pidätä. Ja vielä kerran vedä sisään, pidätä ja päästä ilma ulos. Uudelleen. Vedä suun kautta ilmaa sisään ja pidätä. Toisen kerran sisään. 3. kerran. Ja vapauta. Ja vielä kerran. Vedä suun kautta ilmaa sisään. Toisen kerran. Pidätä. Ja vielä kerran. Ja vapauta. Pidä edelleen asento. Ja nyt hengitä suun kautta ulos ja nenän kautta sisään. Eli nenän kautta sisään 1, suun kautta ulos 2, 3,
nenän kautta sisään. 5 ja 6. Hyvä. Palauta keho hitaasti keskelle, mutta pidä jalat ja kädet edelleen paikalla. Ja nyt käännä pää oikealle ja vartalo vasemmalle. Laita kieli oikeaan poskeen ja hengitetään 6 kertaa nenän kautta sisään ja ulos. Muista sen napatuki. 2, 3, 4, 5, 6. Ja nyt tehdään ne porrastetut hengitykset, eli hengitetään suun kautta sisään ja pidätetään. Pidätä, lisää, pidätä, lisää ja vapauta. Suun kautta sisään, pidätä, lisää, pidätä, lisää, pidätä ja vapauta. Ja kerran vielä. Suun kautta sisään, lisää, kerran vielä ja vapauta. Sitten hengitetään nenän kautta sisään ja suun kautta ulos 6 kertaa. 2, 3, 4, 5 ja 6. Hyvä. Ja anna hitaasti kehon palautua siihen keskilinjaan ja voit vapauttaa kädet ja jalat. Nyt kävele hetken aikaa. Sä voit heilutella vähän käsiä siinä samalla. Kävele ja kävelyn aikana sun keho nyt integroi niitä muutoksia. Eli kun siellä tapahtuu semmoisia hienovaraisia muutoksia koko ajan sun kehossa, niin nyt kun sä kävelet, niin se kävely auttaa integroimaan sitä uutta asentoa, uutta olemusta siihen sun nykytietoisuuteen. Ja huomaa samalla, miltä sun kehossa tuntuu. Huomaa myös, onko eroa oikealla tai vasemmalla puolella. Ja kun sä kiinnität huomiota sun kehon tuntemuksiin, niin älä arvostele mitään. Huomaa vaan, miltä siellä kehossa tuntuu. Jos sä haluat kirjoittaa tässä vaiheessa jotain siihen chattiin, tai jos sulla on jotain erityistä kysyttävää tässä vaiheessa, niin tässä vaiheessa vilkaisen, että onko sinne tullut mitään. Tehdään ihan kohta toiselle puolelle. Jos sun on vaikea tehdä näitä liikkeitä, jos sulla on jotain rajoitteita ja sun on vaikea tehdä näitä liikkeitä seisten, niin näille on kaikille myös istumaversio. Eli sä voit hyvin tehdä, jos sun on vaikea olla seisomassa, niin sä voit hyvin tehdä myös istuen niin, että silloin kun sä nostat sen jalan, sä voit nostaa sen tähän toisen päälle sen sijaan, että sä laitat sen ristiin. Tai sitten sä voit istuessasi laittaa ne ihan vaan täältä ristiin, täältä alapuolelta. Ja sitten tehdään ne liikkeet tässä istualleen. Mutta jos pystyt tehdä seisovilleen, niin tee niin. Sitten tehdään toinen puoli. Eli samalla lailla, mutta nyt laita vasen jalka oikean jalan edestä ristiin. Vasen jalka oikean jalan edestä ristiin. Laita vasen käsi sinne oikeaan kainaloon ja oikea käsi siihen
vasemmalle olkapäälle. Vähän niin kuin halaisit itseäsi. Muista napatuki, muista lantion pohjasta semmoinen kevyt tuki sieltä. Ja nyt, täytyy itsekin miettiä hetki. Joo. Käännä sun vartaloa vasemmalle ja päätä oikealle. Eli sinne tulee semmoinen kierto siihen sun kehoon. Eli vartaloa vasemmalle ja päätä oikealle. Ja laita kieli sinne sun oikeaan poskeen. Yritä löytää sieltä semmoinen tiukka paikka. Ja hengitä 6 kertaa nenän kautta sisään ja ulos. Kieli siellä poskessa. 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja nyt tehdään ne porrastetut hengitykset, eli vedä suun kautta ilmaa sisään ja pidätä. Lisää, pidätä, lisää ja laske ilma. Toinen kerta, vedä suun kautta ilmaa sisään, pidätä, lisää, pidätä, lisää, pidätä ja vapauta. Kerran vielä. Suun kautta sisään, lisää, lisää ja vapauta. Ja sitten hengitetään nenän kautta sisään ja suun kautta ulos 6 kertaa. Pidä sama asento. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä. Pidä kädet ja jalat paikalla, mutta aina vartalon kääntyä ihan eteenpäin. Ja sitten kallista, käännä päätä vasemmalle ja vartaloa oikealle. Päätä vasemmalle, vartaloa oikealle. Laita kieli vasempaan poskeen ja hengitetään 6 kertaa nenän kautta. 2, 3, 4, 5, 6. Ja sitten hengitetään, vedetään sisään henkeä ja pidätetään. Lisää, lisää ja vapautus. Uudelleen vedä suun kautta sisään ja pidätä. Lisää, pidätä, lisää, pidätä ja vapauta. Ja uudelleen sisään, lisää, vielä kerran, vapauta. Anna kehon kääntyä eteenpäin. Ja voit vapauttaa kädet, voit vapauttaa jalat. Lähde vähän kävelemään, eli näiden liikkeiden välillä aina suositellaan kävelyä sellaisesta
minuutista 3 minuuttiin, että se keho ottaa ne muutokset osaksi sitä, integroi ne muutokset osaksi itseään. Ja nyt tuossa äskeisessä joskus tapahtuu niin, ettei muista, niin ne hengityksen järjestykset menee pikkasen eri lailla, niin kuin äsken me tehtiin se pidätetty hengitys tonne, kun pää oli tuonne vasemmalle, niin tehtiin se ihan vasta siinä lopuksi. Jos niin käy, niin näistä liikkeistä on myös monia erilaisia variaatioita, eli se on myös ihan ok. Huomaa sun keho. Mitä enemmän sä teet näitä liikkeitä ja kiinnität huomiota siihen kehoon, niin sitä enemmän sä alat huomata myös semmoisia hienovaraisia tuntemuksia ja muutoksia, mitä se sun keho ilmentää. Noin. Katson vielä chatin, siellä ei näy mitään punaista. Noin. Sitten tehdään se toinen osa. Eli nyt laita sun kädet näin ristiin. Ja vien ne kädet tänne niskan taakse. Laitan ensin vähän sinne niskan alaosaan ja nosta, jos näkyisi ihan se. Nosta niillä käsillä, venytät vähän sitä niskaa kohti sitä kallon pohjaa. Eli sinne tulee sellainen pieni jännitys niistä sun käsistä. Ota sellainen hyvä asento. Muista lantion pohjan tuki, napaa sitten kevyesti sisään. Ja nyt tuo katse kevyesti sinne ylöspäin ja hengitä 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos. 2, 3 ja 3 kertaa nenän kautta sisään ja ulos. Ja vielä 3. Ja sitten anna sun leuan painua kohti rintaa. Kädet saa myös laskeutua siihen vartalon etupuolelle, leuka kohti rintaa. Ja nyt hengitä tässä taas 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos. 2, 3. Sitten hengitä 3 kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. 2. Ja nyt hengitä sisään ja pidätä. Käännä pää oikealle, nosta oikeata olkapäätä ylös, pidätä. Ja kun palaat takaisin alas, niin vapauta hengitys. Hengitä uudelleen suun kautta sisään, pidätä. Käännä päätä vasemmalle. Ja kun lasket pään ja olkapään alas, niin vapauta hengitys. Uudelleen vedä sisään. Käännä pää oikealle. Ja laskeudu alas, vapauta hengitys. Hengitä ensin sisään. Vasemmalle. Ja laskeudu alas ja hengitä. Ja kerran vielä. Sisään, pidätä. Oikealle. Alas, hengitä. Sisään, pidätä. Vasemmalle. Ja alas, vapauta hengitys. Ja nyt seuraavaksi. Koukista polvia. Sen verran, kun sun liikkuvuus antaa myöten. Voit koukistaa niitä ihan vähän tai sitten tosi reilusti. Ihan vähänkin riittää. Ja sitten tuo takapuoli taakse. Ja taas voit tuoda sen vähän. Tai jos liikkuvuus antaa myöten, niin voit tuoda sen hyvinkin paljon.
Ja nyt tehdään tässä sama kuin tehtiin äsken. Eli vedä sisään henkeä ja pidätä. Katso oikealle ja vapauta hengitys ja palaudu alas. Vedä sisään henkeä ja pidätä. Katso vasemmalle ja alas tullessa vapauta hengitys. Sisään suun kautta oikealle ja vapauta alas. Sisään, vasemmalle ja alas. Kerran vielä. Sisään, oikealle, alas. Sisään, vasemmalle ja vapauta alas. Ja nyt tämän jälkeen teet parhaasi. Voit laittaa jalkoja vähän enemmän haralleen, riippuen miten sun liikkuvuus antaa myöten. Ja mene kyykky. Mene niin alas kuin pääset. Voit tuoda hartiat sinne, kyynärpäät sinne jalkojen väliin. Ja hengitä tässä asennossa. Hengitä 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos. 2, 3. Ja 3 kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Hyvä. Ja nyt nosta ensin takapuoli ylös. Anna hartioiden pään roikkua vielä alaspäin. Ja sitten sieltä varovasti nikamalta nouse ylös. Ja nosta kädet sinne ylös. Pidät kädet edelleen siellä niskan takana, mutta nostat pään ja kädet, kyynärpäät osoittaa sinne ylöspäin ja venytät itseäsi vähän korkeammalle. Ja sitten voit vapauttaa kädet. Ja taas, anna sun kehon liikkua. Anna sun kehon kävellä. Integroitua. Fiilistele niitä sun tuntemuksia. Miten se energia kulkee kehossa? Miltä sun kehossa tuntuu tällä hetkellä? Ja sitten tehdään vielä tämän viimeinen osa. Se on hyvin yksinkertainen ja voi tuntua vähän kummalliselta, niin kuin ehkä nämä kaikki, ja vähän ihmeelliseltä. Mutta tämä liike on nimeltään kitalain pyyhkäisy, ja tämä liike saattaa muuttaa meidän kallon, niskan alueen, ihan luidenkin asentoa, kun sitä tehdään säännöllisesti ja usein, ja myös ihan meidän lantion asentoa. Ja se on kitalain pyyhkäisy. Tehdään niin, että laitetaan oikea jalka ristiin vasemman jalan eteen. Oikea jalka ristiin vasemman jalan eteen. Ja sitten nyt nosta oikea käsi siihen vasemmalle olkapäälle. Vasen käsi oikealle olkapäälle. Nyt mä tuun pikkusen lähemmäs, pidä se asento siellä. Nyt ota sun oikea peukalo ja peukalolla kulje sieltä sun kitalaesta, sieltä sun kulmahampaiden kohdalta, painaen sitä kitalakea sieltä oikealta vasemmalle. Tee semmoinen vahva, voimakas pyyhkäisy. Se saa ihan tuntua. Ja tehdään tätä 6 kertaa. Eli ensimmäinen kerta, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes. Ja sitten voit vapauttaa sen sun asennon. Ja taas.
Antaa kehon liikkua, antaa kehon kävellä. Tämä kitalain pyyhkäisy, tämä on semmoinen liike, mitä voi tehdä ihan yksinään. Toki kaikkia näitä liikkeitä voi tehdä ihan erikseen, niin voi tehdä ihan monta kertaa päivässäkin. Esimerkiksi jos on alaselässä ongelmia tai sitten pään, niskan, hartioiden alueella ongelmia. Tässä oli meillä 15 minuutin stressinnollausharjoitus, ja tämä varmasti kesti tänään huomattavasti enemmän, mutta sitten kun tämän oppii, tämä kuulostaa varmaan aluksi tuntuu, että miten ne hengitetään, minne kädet ja kumpi käsi ja minne suuntaan ja minkälaista se oli. Aluksi se tuntuu vähän semmoiselta sekavalta, mutta sen oppii lopulta hyvin nopeasti. Kun viikon tekee joka päivä näitä, niin sitten ei tarvitse enää minkäännäköistä ohjeistusta siihen. Ja se kävely siellä liikkeiden välillä, niin se niin kuin tavallaan sen aikana sä voit myös vähän niin kuin skannata sitä sun kehoa. Sä voit, että tuntuuko kevyemmältä, tuntuuko raskaammalta toisella puolella, tuntuuko pahoinvoivalta, energiseltä, ihan mitä tahansa. Joo, kitalain pyyhkäisy tehdään sieltä oikealta vasemmalle pelkästään. Se johtuu siitä, että usein, kun se vaikuttaa myös meidän lantion asentoon, että useimmilla ihmisillä se lantio on kääntynyt niin, että sitä kitalakea pyyhkästään oikealta vasemmalle. Mutta sitten kun nämä ohjelmat etenee ja sitten kun sitä keho oppii tuntemaan paremmin, niin voi olla, että joillekin se toimii toisinpäin. Ja toki sitä voi koittaa myös niin päin, mutta aina näissä ohjeistetaan, että se on suurimmalle osalle ihmisistä, niin se suunta on sieltä oikealta vasemmalle. Haluaako joku kommentoida ja laittaa niitä kokemuksia tästä ensimmäisestä stressinnollausliikeharjoituksesta? Eli tässä oli tavallaan 3 osaa tässä ensin oltiin siellä jalat ristissä ja pidettiin niitä käsiä ja käännettiin kehoa eri hengitykset. Ja sitten oli se semmoinen anti-gravity, sitä sanotaan, silloin semmoinen englanninkielinen nimi, missä sitten laitettiin ne kädet sinne niskan taakse ja tehtiin sitten siellä erilaisia hengityksiä ja liikkeitä. Ja viimeisenä tämä kitalain pyyhkäisy. Tässä mä aukasen tuon chatin. Jos oikea puoli lantiolla on etempänä, onko silloin näin päin, niin vaikuttaako? Nyt en voi pystyä sanomaan tähän, että näin juuri on, mutta mä näytän kohta, kun me mennään katsomaan niitä sivuja, niin siellä on ihan semmoinen, mistä voi kysyä ja vuorokauden kuluessa saa vastaukset kyllä ihan kaikkiin kysymyksiin. Kovat jumit taitaa olla, alkoi päässä surisemaan, piti mennä välillä lattialle, ettei taju lähde. Täytyy jatkaa harjoituksia. Ja joo, tuossa vaiheessa just jos tulee sellaisia vahvoja reaktioita, sit pikkusen niin kuin keventää ja jos yrittää vääntää itsensä tosi paljon, niin antaa pikkusen itsellensä siinä armoa. Vapautuneempi olo kehossa. Ikenien kohdelta vai ylempää kitalaista. Eli tarkoitus on, että sieltä taimpien kulmahampaiden, ihan sieltä kitalain takaa pyyhkästään niin kuin sieltä sen kitalain yläosaa pitkin sieltä oikealta vasemmalle. Joo, siellä on joku että mä tein peilikuvana. Jos sä teet nämä harjoitukset peilikuvana, niin se on ihan täysin ok. Sä voit hyvin aloittaa niin kuin vaikka oikealta puolelta tai vasemmalta puolelta sen. Joskus se on helpompi. Mä en oikein tiedä nyt, että kääntääkö sitä itse asiassa peilikuvaksi. Mutta joskus voi olla helpompi tehdäkin peilikuvana sitten ne harjoitukset, jos katsoo samalla mallia. Hyvin mielenkiintoista. Aion jatkaa tämän tekoa ja havainnoida sitten vaikutuksia. Kuinka kauan tallenne on katsottavissa? Kyllä se tallenne pysyy siellä katsottavissa ihan niin kauan kun haluat. Ja mä näytän tosiaan kohta, että mistä löytyy sitten paljon lisää näitä videoita myös suomeksi. On voimakkaita liikkeitä. Tuli mielenkiintoisesti muistiin lapsuuden häpeä, kun häpesin rintojen kasvua. Jos sä katsot sitten, jos sä katsot sieltä Human Karat-sivuilta tai YouTubesta tai mitä kanavan kautta Instagramista näitä, kun ihmiset tekee näitä liikkeitä ja varsinkin silloin, kun joku toinen avustaa sitä, eli näissä voidaan myös avustaa, että joku toinen tekee sulle niitä liikkeitä, niin ihmisiltä saattaa vapautua sieltä hyvin vahvoja tunteita. Syke hidastui ja jotain painetta lähti kehosta. Näytän vielä se kitalaki pyyhkäisy. Joo, eli peukalo
Ja sitten sinne taimpien kulmahampaiden luokse tai ehkä jopa aavistuksen taakse, niin pyyhkästään sieltä kitalakea pitkin ihan voimakkaasti saa tehdä sen pyyhkäsyn, niin sieltä oikealta vasemmalle. Ennen kuin edes aloitettiin, niin meni kylmät väreet, joten uskon kovasti tähän harjoitukseen. Kiitos selkeistä neuvoista. Otan tämän päivittäiseen käyttöön. Suosittelen. Haukotutti moneen kertaan. Haukotteleminen on aina merkki siitä, että jotain vapautuu. Samaten jos tulee röyhtäisyjä tai just jos alkaa ilmaa, vaikka suolisto alkaa vapauttaa ilmaa, niin ne on, se on aina hieno juttu. Niska ja hartiat oli tosi jumissa ennen harjoitusta. Harjoituksen jälkeen jumit helpotti tosi paljon. Kiitos. Joo, nämä ihania kokemuksia. Kiitos kun jaatte. Mä oon siellä englanninkielisessä ryhmässä tosiaan seurannut, mitä ihmiset siellä laittaa, mutta tosiaan aivan ihanaa, että tämmöisiä on olemassa. Hei, mä tiedän, että nyt on mennyt melkein tunti, mutta jos me jaksetaan, niin tehdään vielä se elinten vapautussarja. Se on pikkasen erilainen. Ja sitten mä näytän vielä, mistä nämä kaikki materiaalit löytyy. Netti alkoi pätkiä kesken kaiken. Odotan tallenteen. Kiitos, tuntuu tosi mielenkiintoiselta. Joo, tallenne on tulossa, se äänittää sitä. Elikkä te, jotka jaksatte vielä tässä livessä tai pystytte vielä tässä livessä olla mukana, niin vapautetaan seuraavaksi vielä elimiä. Ja tämä on sellainen harjoitus, että jos tätä ei pysty, jos tämä sopii semmoisillekin, jotka ei pysty esimerkiksi seisomaan tai istumaan, koska tämän voi tehdä myös esimerkiksi makuultaan. Mä oon tehnyt tämän harjoituksen myös niin, että tätä voi tehdä myös esimerkiksi lapsille. Itse voi tehdä niin, että lapsen ei tarvitse itse tehdä, vaan sinä teet ja opastat vaan lasta hengittämään. Tästäkin löytyy sitten myös ohjeistus. Mutta saadaan siitä nyt ensin oma kokemus, eli toi tuohon. Eli aloitetaan lämmittelyllä niin, että hiero käsiä yhteen. Sen jälkeen hiero sun rystysiä yhteen. Voit ottaa sieltä seuraavan rystysvälin ja sitten vielä ihan sen viimeisen ja antaa sormenpäidenkin tulla sieltä yhteen. Ja sitten voit vähän taputtaa. Ja sitten anna käsien olla siinä toisiaan vasten. Älä kosketa ja saata tuntea siellä käsien välissä kulkevan energian. Ihan kuin siellä, joskus se saattaa tuntea ihan kuin siinä olisi semmoinen energiapallo. Ja tämä energia on nyt se, minkä avulla me myös työskennellään tässä. Ja tässä harjoituksessa laita vasen käsi tänne sun niskaan. Se saa levätä ihan siinä niskan päällä. Sun ei tarvitse mitenkään erityisesti painaa sitä. Jos sun on vaikea saada sitä vasenta kättä tänne sun niskaan, että täällä kiristää, niin sä voit laittaa sen myös tähän etupuolelle tai laittaa sen tänne vastakkaiselle puolelle hartia. Mutta jos saat, niin laita se tänne niskaan. Täällä niskassani täällä kulkee moni meidän meridiaaneista sitä kautta. Eli vasen käsi laita sinne niskaan ja sitten laita oikea käsi ensin napaan ja kulje siitä navasta noin 5 senttiä oikealle ja sitten noin 5 senttiä alaspäin. Eli navasta ensin noin 5 senttiä oikealle ja noin 5 senttiä alaspäin. Sinne oikealle alavatsalle. Ja nyt paina siitä kevyesti. Tai voit painaa ihan voimakkaastikin, jos jaksat. Paina sisään ja jos pystyt vielä, niin voit pikkusen kääntää. Mä tuun vähän lähemmäs. Eli painat siitä sisään ja jos pystyt, niin voit pikkusen vielä kääntää sitä kättä. Ja lukitse se sun käsi siihen. Ja nyt hengitä 3 kertaa. Hengitä suun kautta sisään ja ulos. 2, 3. Ja nenän kautta sisään ja ulos 3 kertaa. 2 ja 3
Ja vapauta se oikea käsi. Vasen käsi saa edelleen olla siellä niskan päällä. Se vasen käsi saa vaan ihan levätä siellä. Ja sen jälkeen nosta oikeaa kättä suorassa linjassa siitä ylöspäin ihan siihen kylkiluiden alapuolelle. Siellä on maksan ja pernan alue siinä. Ja taas paina vähän siitä sisäänpäin. Ja jos vielä pystyt, niin voit pikkusen kiertää sitä kättä. Ja lukitse se käsi siihen painoon. Ja sitten taas samalla lailla hengitetään 3 kertaa suun kautta. Ja 3 kertaa nenän kautta. 2, 3. Olen valmis vapauttamaan kaunaa ja vihaa. Voit vapauttaa oikean käden, vähän ravistella sitä, jos se on pikkusen siinä painaessa. Kaipaa vähän sellaista rentoutusta. Ja sen jälkeen kulje tänne sun vasemmalle puolelle, sinne kylkiluiden alapuolelle. Kylkiluiden alapuolelle, vasemmalle puolelle. Ja paina vähän sisäänpäin ja vedä sitä sun ihoa vähän oikealle päin. Eli sun käsi on siellä vasemmalla kylkiluiden alapuolella, paina vähän sisäänpäin ja vedä vähän oikealle päin. Ja lukitse se käsi siihen. Nyt ollaan siellä haiman ja vatsan alueella, vatsalaukun alueella. Ja taas 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos. Ja 3 kertaa nenän kautta sisään ja ulos. Avaan itseni tuntemaan elämän iloa. Siitä siirrä tänne vasemmalle alavatsalle, eli kun sulla on napa tässä ja sitten sulla on suoliluunharja tässä, niin suurin piirtein puoleen väliin sinne vasemmalle alavatsalle ja siitä taas voit painaa sisään ja pikkusen kääntää, jos jaksat sillä kädellä, pikkusen myös kääntää sitä ihoa ja lukitse se käsi siihen paikalle. Ja sitten hengitä suun kautta 3 kertaa. Ja nenän kautta 3 kertaa. Voit hetkeksi aikaa vapauttaa kummankin käden ja hetken aikaa antaa sun kehon siinä liikkua. Seuraavaksi me siirrytään virtsarakkuun. Ja virtsarakku on semmoinen, tämä liike voi auttaa myöskin vapauttamaan lantiota, alaselkää ja myös pelkoa. Elikkä etsi sieltä sun häpyluu. Sä tunnet sen siellä ihan siellä sun lantion alapohjassa. Ja ihan siitä päältä paina sisäänpäin. Paina oikealla kädellä sisäänpäin. Laita vasen käsi takaisin sinne sun niskan päälle. Niskan päälle. Eli painat vähän sisäänpäin ja nostat vähän ylöspäin sitä oikeata. Painat sisäänpäin, nostat vähän ylöspäin. Voit ensin jopa kallistaa pikkusen sun kehoa eteenpäin ja silloin painaa ja nostaa. Ja sitten lukita pakarat ja työntää pikkusen lantiota eteenpäin, niin saat siitä vielä voimakkaamman liikkeen. Ja sitten tässä asennossa hengitä taas 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos.
Nenän kautta 3 kertaa. Hyvä. Ja vapauta. Vapauta myös kädet hetkeksi aikaa ja taas vähän rentoutat ja ravistelet myös niitä käsiä. Seuraavaksi me otetaan oikea munuainen, eli sun oikea käsi, suunnilleen siitä rintojen kohdalta voit laittaa siihen sun oikeaan kylkeen sen käden niin, että se peukalo menee sinne vähän selkäpuolelle, jos mahdollista. Ja nyt paina sisäänpäin sieltä nimenomaan sillä peukalolla ja vedä vähän alaspäin. Eli paina sisäänpäin ja vedä vähän alaspäin. Ja nyt kallista sun kehoa vähän vasemmalle. Käsi saa taas levätä siellä niskan päällä. Kehoa vähän vasemmalle. Sä tunnet, että siellä silloin vähän jännittyy siellä selän puolella. Käännä päätä vähän oikealle. Ja sitten tässä tehdään 3 hengitystä suun kautta. Ja 3 hengitystä nenän kautta. Hyvä. Ja voit vapauttaa taas kädet ja vähän ravistella käsiä. Ja sitten tehdään sama vasemmalle, eli vasemman munuaisen kohdalta. Taas siitä rintojen kohdalta. Jos saat ihan siihen rintojen kohdalle, jos et saa, niin voit ottaa vähän alempaa. Anna peukalon mennä sinne vähän selän puolelle. Paina sillä peukalolla vähän sitä selkää ja vedä vähän alaspäin samalla. Laita nyt oikea käsi sinne niskan taakse. Ja nyt kallista sun kehoa vähän oikealle. Ja saatat tuntea, kuinka sulla sun selkäpuolella vähän kiristyy. Ja käännä sun päätä vähän vasemmalle. Ja sitten 3 hengitystä suun kautta. Ja 3 nenän kautta. Hyvä. Ja vapauta. Rentouta taas vähän käsiä. Tehdään vielä muutama liike. Eli nyt edelleen sinne vasemmalle puolelle, mutta nyt pikkusen alempaa. Tuot sinne sun kylkeen sen käden ja sinne kylkiluiden alapuolelle. Lähelle selkärankaa koita saada se sun peukalo ylettymään. Eli sinne kylkiluiden alapuolelle lähelle selkärankaa. Ja nyt ollaan siis vasemmalla puolella. Eli nyt ollaan pernan alueella. Ja paina sieltä vähän sisäänpäin, voit vetää pikkusen myös alaspäin ja kallista sun kehoa pikkusen oikealle. Sä taas tunnet, että siellä jännittyy pikkusen se alue. Ja sitten hengitä 3 kertaa suun kautta sisään ja ulos. Nenän kautta. Laitetaan se oikea käsi vielä sinne niskan taakse. 3 kertaa nenän kautta sisään ja ulos. Vapautan huolta kehostani. Ja vapauta käsi. Kummatkin kädet. Sitten tehdään vielä yksi liike. Oikeastaan 2. Kilpirauhanen on seuraava. Ja kilpirauhasessa laita vasen käsi niskan taakse ja oikea käsi tähän kaulan alaosaan. Ja nyt paina kevyesti sinne sisäänpäin ja nosta
ylöspäin sitä ihoa. Ja nyt tässä samalla lailla 3 hengitystä suun kautta sisään ja ulos. Ja tunne, kuinka se ilma kulkee siellä sun kurkussa. Ja 3 hengitystä nenän kautta sisään ja ulos. Avaan itseäni uudelle tarinalle, joka on linjassa sen kanssa, mitä olen nyt. Laita oikea käsi sydämen päälle, rinnan päälle. Laita vasen käsi pään päälle. Yhdistetään sydän ja aivot. Ja nyt kun me hengitetään, niin tunne se yhteys. Tunne se yhteys sun sydämen ja pään, sydämen ja aivojen välillä. Ja auta niitä synkronoitumaan yhteen. 3 hengitystä suun kautta. Nenän kautta 3. Vapauta kädet. Anna sun kehon liikkua, anna sun kehon kävellä. Huomaa, miltä siellä sun kehossa tuntuu. Siinä oli meidän sisäelinten tai Human Karatsin sisäelinten vapautussarja. Ja siitäkin on sitten pikkusen erilaisia muunnoksia, mutta tämä on ihan se semmoinen perussarja, jota myöskin, jos vaan mahdollista, niin voi tehdä ihan päivittäin halutessaan. Ja tämän voi tosiaan tehdä halutessaan vaikka ennen nukkumaan menoa, sängyssä maaten. Sitten kun sen oppii, niin se on aika yksinkertainen. Tai sitten vaikka ennen kuin nousee aamulla sängystä ylös. Jos sä haluat, niin voit jakaa taas sun fiiliksiä, kokemuksia, tuntemuksia, kysymyksiä. Jos osaan niihin vastata, niin sinne chattiin. Eli nämä liikkeet auttaa nollaamaan niitä kehon jännityksiä ja stressejä. Kun sä aloitat sun kehon semmoisen säännöllisen eheyttämisen näiden liikkeiden kautta, niin saattaa olla, että joskus sä saatat kokea myös sellaisia puhdistusoireita, puhdistusreaktioita, jotka voi näkyä tosi monin eri tavoin. Jotkut voi kokea jotain voimakkaita tunnereaktioita, toiset saattaa jopa sairastua muutamaksi päiväksi tai saada ihottumaa tai limaa voi alkaa nousta tai lämpö nousta. Ne kaikki oireet on merkki siitä, että sun keho alkaa poistaa asioita tai vapauttaa. Kun sieltä jännitys vapautuu, niin sieltä myös vanhat kuona-aineet ja vanhat myrkyt, joita se on pitänyt sisällään, niin saattaa lähteä liikkeelle. Katsotaan. Voiko sisäelinten vapauttamisen tehdä vain osittain? Voi. Voi esimerkiksi tehdä vain kilpirauhasen vapauttamista. Juu, ilman muuta. Tai virtsarakon vapauttamisen. Ei välttämättä tarvitse tehdä sitä koko liikesarjaa. Onko näihin suomenkielisiä sanallisia ohjeita? En tiedä, että olisi sanallisia ohjeita, mutta näytän kohta ihan, mistä löytyy semmoinen, missä on tehty videoita näistä. Tuntui tosi hyvältä, vähän pääsin mukaan, vaikka netti pätki. Mulle tuli nyt ainakin hyvä olo, kiitos kun jaat. Maksan kohdalla tuli liikutus. Häpyluun seutu oli kipeä. Kevyt ja positiivinen mieli alkoi hymyilyttää. Joo.
tämä sisäelinten vapauttaminen olisi ehkä helpompi tehdä makuultaan. Nyt tuntuu, että kädet vähän jännittyy. Ihanalta tuntui siltä. Joo, mä huomaan itsekin välillä sitä, että mun täytyy sitten liikkeiden välillä vähän vapauttaa niitä. Ja nyt mulla ei ole tässä mukana, mutta joskus mä oon koittanut myös semmoista jumppapalloa, missä on sellaisia nystyröitä. Niin sen kun painaa siihen kohdalle, niin sillä saa ehkä vähemmällä semmoisella voimalla tavallaan tehtyä sellaisen väännön. Mutta sitä vääntöä ei välttämättä tarvitse tehdä niin voimakkaasti. Hyvä olo, mutta vatsa alkoi näyttää siltä, kun olisi pitkään raskaana. No, siellä voi olla jotain tekemistä ilman kanssa. Okei. Mä näytän täältä nyt mistä näitä löytyy, eli share screen. Mm, tuolta. Mm, Kaisa, voinko mä kysyä? juu, Otas, ota. No, tuolta. Niin, semmoista kysyisin, että kun mulla oli se pernan kohta jotenkin tosi kipeä, tai se niin kuin tuntui tosi mukavalta se harjoitus, se hengitysharjoitus siinä, niin mm, mietin, kun mulla on toisella puolellakin selkää samalla lailla niin kuin kipeä, niin mietin vaan, että tehdäänkö se siis vaan toiselle puolelle? Vähän hassu joo, kysymys ehkä. joo. Joo, sen mitä minä tiedän, eli nämä kaikki kysymykset on semmoisia, mitä sitten, kun mä ihan kohta näytän, missä voi niinku kysyä, niin siellä saa sitten niinku varsinaiset asiantuntijoilta vastauksia, mutta kaikissa näissä liikkeissä niin kun se perna tehdään vaan sitten sinne vasemmalle puolelle. Mutta sitten kun näitä tehdään, näitä ohjelmia mennään vähän pidemmälle, niin siellä myös suositellaan ja niin kuin opastetaankin siihen, että sitten alkaa, niin kuin, sit kun oppii tavallaan ne tietyt semmoiset periaatteet ja mihin nämä kaikki pohjautuu, niin sitten niitä voi hyvin vapaasti soveltaa. Et ei ole niin kuin varmasti mitään sellaista sääntöä, että miksi sitä ei voisi koittaa sinne toiselle puolellekin, vaikka se ei ole ehkä just se pernan alue niin kuin tässä. Yes, kiitos. Katsotaan. Ole hyvä, ole hyvä. Mä tässä just katson tätä. Miten mulla on nyt? Noin. Nyt teillä ilmeisesti näkyy täältä tämä jako. Laitetaan tuolta toi perussivu. Eli kun sä menet, tämä on humankarats.net, tämä sivu, ja katsotaan siellä, uudistetaan se, niin se aukeaa just sen näköisenä, kun se aukeaa. Eli se aukeaa tämän näköisenä. Sitten kun sä klikkaat sitä, niin siitä häviää toi ensimmäinen kuva. Ja täällä on nyt 3 tämmöistä viivaa, ja näistä viivoista, kun sä painat, niin sitten sulle aukeaa tänne tällainen valikko. Ja näistä oikeastaan mä käyn nyt vain ihan 2 kohtaa. Otetaan mahdollisimman yksinkertaisesti. Eli täällä on tällainen course membership. Ja tästä kun sä klikkaat, niin tästä sä voit kirjautua tänne jäseneksi. Eli klikataan nyt tätä. Eli siellä aukeaa tällainen sivu. Tässä on ihan pieni tällainen videoinfo, tai siinä on jotain asiaa sitä, mutta tästä sä voit niin kuin sign in tai enroll. Ja silloin sun ei välttämättä tarvitse tehdä tätä, mutta silloin sä pääset käsiksi niihin ohjelmiin. Tämä on siis, sä et päädy mihinkään maksulliseen näistä, vaan tässä sä oot niin kuin tavallaan kirjautunut tähän ja saat sieltä sitten pääset niihin ohjelmiin käsiksi. Eli palataan takaisin tähän perussivulle. Eli tässä oli se Course Membership, tästä sä pääset jäseneksi. Ja sitten tässä on tämmöinen, tämä on varmasti se, mikä nyt kaikkia kiinnostaa. Tässä on tällainen Facial Maneuvers, eli näitä liikkeitä sanotaan manöövereiksi. Ja tästä kun sä klikkaat, niin täältä sä näet, mitä on tarjolla. 15 minuutin stressinnollaus. Tämä me tehtiin tänään alkuun. Sitten tässä on yläkehon vapautus. Sitten täällä on alakehon vapautus, koko keho, kasvojen kohotus, elimet, sisäelimet, mitä me tehtiin myös. Sitten se on istumaversio lapsille. Ja sitten se on myös sellainen versio, mistä löytyy, niin kuin, mitä voi tehdä niin kuin jonkun kanssa yhdessä. Ja näistä nyt oikeastaan mitä tahansa sä painat, niin sä päädyt sitten tänne. Painetaan nyt vaikka tätä 15 minutes stress reset. Niin tästä sä päädyt nyt tavallaan tänne sivulle, missä on nämä kaikki ohjelmat. Ja jos sä oot nyt painanut tätä 15 minuutin stressin nollausta, niin tästä kun sä klikkaat tätä videota, niin tästä sä pääset, katsotaan se nyt, no tästä, näillä tulee aina mainoksia sitten tässä, näin on YouTubeen linkitetty, niin
Niin tämä on tässä nyt, otetaan se 4 sekuntia. Noin. Niin täällä sitten käydään ne läpi ihan samalla lailla, tehdään niin kuin näet. Tässä on ihan samaa, mitä me tehtiin, ja tässä on vain englanniksi sitten ohjeistettu tämä kaikki. No. Eli täältä sä sitten pääset siihen 15 minuutin stressin nollaukseen, mutta nyt sä päädyt tänne sivulle, ja täältä sivulta mä nostan taas 2 asiaa esille, ettei mene liian monimutkaiseksi. Täällä on tosiaan kaikki, ja täällä voi kysyä kysymyksiä, ja saa vastauksen. Noin vuorokauden sisällä saa vastauksen, eli täällä on tosi hyvin järjestetty nämä kaikki. Siellä on keskusteluita ja ennen ja jälkeen kuvia ja muuta, mutta ei mennä sinne nyt tässä. Mennään ensin. Tässä on maneuvers. Mä klikkasin sitä. Ja täältä löytyy nyt kaikki ne liikkeet. Eli tässä on tämä 15 minuutin stressinnollaus istuen, jos ei pysty tehdä seisten. Tästä pääsee katsomaan sen. Tässä on alakehon stressinnollaus. Sitten täällä on, nyt mä en näe, kun tuossa on pikkusen päällä toi. Joo, tässä on sitten lapsille tämä, mikä me äsken tehtiin, tämä sisäelinten nollaus, mutta se tehdään tässä nyt maaten ja aikuinen tekee sen lapselle, eli lapsi vaan sitten hengittää. Se on ohjeistettu siinä. Tässä on muutenkin lapsille sitten näitä muita liikkeitä. Täällä löytyy niin kuin jaloille, käsille, lantiolle, koko keholle. Täältä löytyy erilaisia sitten versioita. Täältä löytyy se sisäelinten, mutta tätä kun sä selaat, niin täältä sä löydät sitten monia erilaisia videoita. Eli tämä oli sieltä maneuvers, ja tästä sä pääset myös ihan näihin kaikkiin sitten. Maneuvers, täältä sä löydät liikkeet, mutta sitten, mihin mä suosittelen varsinaisesti, menet täältä tähän kurssit, courses, ja täällä on nyt ihan ohjelmat, mitä mä oon itsekin nyt tehnyt. Aluksi mä tein ihan noita yksittäisiä, katoin noita videoita, mutta sitten ne jäi vähän semmoiseksi, niin kun, siinä ei ollut mitään sellaista, mä tein vähän sitten, mikä tuntui sieltä ja näytti semmoiselta. Mutta täältä sä pääset nyt ohjelmia. Nämä aina aukeaa niin, että tässä on ensin 1 päivän ohjelma, 3 päivän ohjelma, 7 päivän ohjelma, 28 päivän ohjelma, ja sitten täällä on tällaisia niin kuin jatko-osia, tällaisia Lifestyle Artist Level 1 ja taso 1 ja taso 2. Ja sitten täällä on lapsille ohjelma ja sitten nämä Content Creators, ne ei varmaan kuulu tähän vielä ainakaan tässä vaiheessa. Mutta nyt, jos sä oot ihan uusi tässä, niin sun täytyy aloittaa silloin tästä 1. päivän stressinnollauksesta. Ja tähän sä pääset mun käsittääkseni kirjautumatta edes mihinkään. Ja kun sä painat tästä, niin täältä aukeaa sulle tällainen sivu. Ja täällä on ensin nämä kaikki, mulla on nyt kaikki nämä vihreänä, koska mä oon nämä kaikki käynyt. Täällä on sitten ihan yksityiskohtaiset ohjeet. Kun sä ensin klikkaat tätä, täällä aina lukee, kuinka kauan suunnilleen menee, kun sä käyt tämän osion. Täällä on tosi lyhyitä. Tämä on 2 minuuttia, 30 sekuntia, 30 sekuntia, 30 sekuntia. Tässä on ihan lyhyesti, klikataan nyt, ne on pikkusen kertonut siinä, että miten ne niin kuin pääty tähän ja mitä tämä on. Sitten sä klikkaat sen, että sä oot käynyt sen. Sitten tässä on vähän kerrottu siitä niin kuin itsensä parantamisen matkasta ihan lyhyesti. Ja sitten täällä tulee tällaisia ihan lyhyitä, tähän avautuu tällainen pieni video. Nämä on tosi lyhyitä videoita, yleensä jotain minuutin mittaisia. Ja sitten sun täytyy käydä nämä tässä järjestyksessä, sun täytyy klikata aina jokainen näistä täältä completed, täältä nappulasta, niin sitten sä pääset aina seuraavaan. Ja sitten täällä on tämä 15 minuutin stressin vapautus ja sen selitykset. Ja täällä on se, mitä me tehtiin tänään. Eli tämä tehdään sitten siinä 1. päivän tässä 1 päivän ohjelmassa. Sitten kun sä oot kokonaan suorittanut sen 1 päivän ohjelman, mennään täältä takaisin tuohon course, niin silloin sulle avautuu mahdollisuus päästä tähän 3 päivän ohjelmaan, jossa mennään pikkusen sitten syvemmälle. Ja tämä vaatii kirjautumisen sinne, mutta se sun on ihan helppo tehdä, koska minäkin olen onnistunut sen tehdä. Ja täällä sitten avautuu vastaavasti taas 3 päivän ohjelma. Ja sitten, kun sä oot suorittanut sen 3 päivän ohjelman, sen jälkeen sulla on mahdollisuus päästä tähän 7 päivän ohjelmaan.
Ja sitten sen jälkeen sulla on mahdollisuus päästä tähän 28 eli kuukauden mittaiseen ohjelmaan. Ja sitten jos sä haluat, niin sitten sä voit jatkaa vielä tänne eteenpäin. Eli ehdottomasti, jos sulla on englannin kielen taitoa, niin suosittelen, että sä käyt näitä läpi. Tämä vie päivässä, aluksi kun tähän täytyy nämä ohjelmat, täytyy vähän lukea ja muuta, niin siihen menee enemmän kuin se 15 minuuttia. Mutta sitten kun sä tavallaan oot lopulta saanut sen kaiken haltuun, niin mä luulen, että semmoinen suunnilleen 15 minuuttia päivässä, jos maltat jättää sen siihen, niin se riittää sulle. Täältä sä pääset jo katsomaan myös näitä lastenohjelmia, nämä pääsee katsomaan täältä ihan ilmaiseksi. Mutta täältä löytyy tosiaan, eli täältä vielä täältä Courses, niin täältä sä löydät nämä 1 päivän, 3 päivän, 7 päivän, 28 päivän ohjelmat. Ja mennään vielä tuohon Maneuvers, mä taisinkin näyttää siitä jo, että tästä Maneuvers, täällä on ne kaikki liikesarjat, joihin sä pääset koska tahansa. Sun ei tarvitse mennä niihin ohjelmiin, sä näet täältä näitä yksittäisiä liikesarjoja, sä voit tehdä niitä sieltä oman mieles mukaan sitten valita, niin ihan koska tahansa. Eli täältä Coursessa pääset niin kursseihin ja Maneuvers, niin sitten sä löydät sieltä sellaisia, mitä sä voit tehdä koska tahansa. Ja täällä on muun muassa tämä, että jos et sä pysty tehdä näitä seisten, niin kuinka tehdä sitten se istuen. Okei. Sanoinkohan mä kaikki, jos mä katson, mitä noista oli nyt ajatuksena. Joo, sitten katsotaan vielä täältä suomenkielinen. Eli YouTubessa on tämmöinen faskiaalinen kehonhuolto, johon, nyt mä en muista näiden nimiä, mutta he on tehnyt tällaisia videoita, tällainen nainen ja mies on tehnyt tällaisia videoita, jossa on ihan ohjeistettu suomeksi näitä liikesarjoja, näitä Human Karats-liikesarjoja. Täältä löytyy muun muassa suomeksi tämä 15 minuutin stressin nolla, se taisi olla jossain täällä alapuolella. Ja siinä, joo, täällä on lantion alueen ohjattu avaus, kylkien ja keuhkojen nopea avaus, selän stressin purku ja näin edelleen. Eli faskiaalinen kehonhuolto löytyy sieltä YouTubesta. Joo. Katsotaan, oliko mulla tässä. Ja sitten tosiaan YouTubesta löytyy myös Human Karats, niin kuin jos englanninkielinen, niin täällä on sitten paljon videoita, missä näkee sitten, että miten tätä myös tehdään sitten myös toisille ihmisille. Heillä on paljon sisältöä YouTubessa ja löytyy Instagramissa ja TikTokissa. Mä en itse ole TikTokissa, mutta Facebookistakin löytyy ja muuta. Mennään pois tuosta Stop Share. Eli jos sä oikeasti sitoudut tekemään näitä 15 minuuttia päivässä, sit kun sä oot oppinut tämän prosessin, niin sä voit ihan oikeasti saada helpotusta siihen sun oloon. Ja joskus se saattaa tapahtua hyvinkin nopeasti, mutta sitten semmoisten pysyvien ja semmoisten syvien jännitysten ja syvällä olevien asioiden vapauttaminen, niin se on semmoinen prosessi ja se vaatii usein sitten vähän aikaa. Ja sen takia mä lämpimästi suosittelen, että sä otat nämä liikkeet ihan osaksi sun päivittäisiä rutiineita ja lähdet kokeilemaan ehkä sitä 1, 3, ensin 1, sitten ehkä 3, sitten 7 tai 28 päivän ohjelmaa ja katso, miten se suhun vaikuttaa. Mutta jos se tuntuu nyt vähän niin kuin, että niin paljon kaikkea ja muuta, niin katso tästä tallenteesta, niin katso tästä ne 2 liikesarjaa, mitä me tehtiin. Ja joo. Ja sitten hei, mä haluaisin vielä kertoa semmoisesta mahdollisuudesta, eli kun mä tiedän, että vaikka tämä materiaali on kaikki ilmasta, ja sitä löytyy tosi paljon, oikeasti sitä löytyy tosi paljon, se on kaikkien saatavilla. Mä tiedän, että haasteena voi monelle olla se, että niitä ei vaan oikein sit kuitenkaan tule tehtyä. Eli arki on sitä, aika voi olla rajallista, ja se paneutuminen liikkeeseen ja niihin liikkeisiin ja tekniikkaan, etenkin aluksi voi tuntua semmoiselta työläältä, mitä se sitten lopulta ei ole, kun ne oppii. Niin jos tämä resonoi ja jos sä kaipaat tähän sellaista säännöllistä ja tsemppiä ja tukea, ja jos sä oot nainen, niin mä oon suunnitellut semmoista avaudutaan yhdessä voimapiiriä naisille. Sellaisille naisille, jotka haluaa avata semmoista syvempää yhteyttä itseensä ja tuoda semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia elämäänsä. Ja siinä voimapiirissä kulkisi mukana nämä Human Karats-liikesarjat, eli se kokoontuu viikoittain Zoomissa.
Mutta sen lisäksi siellä olisi sellaista yhteistä avautumista ja keskustelua ja jakamista. Ja sitten kun mä teen tätä Biofield Tuning ääniharukkahoitoa, niin siihen sisältyisi myös mahdollisesti sellaisia lyhyitä ääniharukkasessioita siihen mukaan. Eli sen tarkoitus olisi luoda semmoinen tila ja paikka, jossa me voidaan palauttaa yhteyttä itseemme naisina ja vapauttaa sitä jännitystä ja stressiä meidän elämästä. Ja tämä olisi tosiaan semmoinen ryhmä, jolla olisi viikoittainen live-tapaaminen täällä Zoomissa vähän tämän päivän tapaa, mutta se olisi tunnin mittainen, ei venyisi ihan näin pitkäksi. Ja me tehtäisiin siinä yhdessä se liikesarja, johon otettaisiin aina vähän uusia alueita ja elementtejä mukaan, ja sitten jokainen toteuttaisi sitä itsenäisesti viikon aikana aina siihen seuraavaan tapaamiseen asti. Eli ne kulkisi nämä Human Carrots-liikkeet osana tätä piiriä. Mutta tämä piiri, tämä ei ole ilmainen, että hän tulisi mukaan pieni semmoinen maksu, korvaus, eli se olisi sellainen kuukausimaksu. Eli mä oon ajatellut, että nyt alkuun 10 ensimmäistä pääsisi halutessa mukaan 27 € kuukaudessa. Ja sitten, jos sille on kysyntää ja tarvetta, ja kun se materiaali sitten siellä ryhmässä kasvaa, niin sitten se hinta myös pikkuhiljaa nousisi. Ja jos me saadaan tarpeeksi ihmisiä, niin sitten mä perustan tällaisen ryhmän ihan jo tässä marraskuun aikana. Eli jos sä oot kiinnostunut, niin voit laittaa ihan kommenttia vaikka sinne chattiin, tai sitten mä laitan siitä myöhemminkin sitten kyllä viestiä, niin voit ottaa muuhun muuten yhteyttä. Ja kaikista niistä tulee aina tietenkin tallenne. Mutta lämpimästi kiitos teille, että olette jaksanut olla täällä mukana. Tämä veny paljon pidemmäksi kuin olin ajatellut, tai oikeastaan edes tiennyt, kuinka pitkä tästä tulisi. Ja mä toivotan teille tsemppiä jatkaa näitä itsenäisiä harjoituksia. Tallenne tulee huomenna. Mä laitan sen sieltä mun sähköpostilistan kautta. Ja sä voit aina sitä kautta myös palata näihin harjoituksiin ja opetella ne ulkoa. Ja jos sä koet, että tästä on sulle hyötyä, niin levitä sanaa tästä metodista myös muille, että ihmiset tulee siihen tietoiseksi, koska se tarjoaa sulle ja kaikille, jotka on kiinnostuneet, se tarjoaa sellaisen välineen, jonka avulla voi itse oikeasti vaikuttaa siihen hyvinvointiin. Kiitos. Kiitos teille kaikille. Ihana, kun olitte mukana näin runsaalla joukolla. Ja hei, yksi suositus vielä tähän loppuun. Jos sulla on mahdollista, niin me 30 minuutin kävelylle. Se aina suositellaan, että sen jälkeen, varsinkin jos olet huomannut siellä kehossa muutoksia, niin mene sellaiselle kävelylle. Ja jos on vielä mahdollista, niin ihan hetki on vaikka paljain jaloin tai kosketa puuta tai käy jopa uimassa. Niin se auttaa mahdottomia. Huolehdin nesteytyksistä. Muistatko, kun mä näytin niitä faskioiden kuvia, mitkä oli suurennettu, niin siellä kulki, se neste kulki siellä faskiasäikeissä. Kiitos. Kiitos.